Puskiaisten moottoritie. Mikä se on? Valtatie 3 uusi linjaus Lempäälästä Pirkkalaan on ollut enemmän tai vähemmän mukana suunnitelmissa jo siitä saakka, kun nykyinen moottoritie Tampereelta etelään rakennettiin 1960-luvun lopulla. Linjaus otettiin vuonna 2017 mukaan Pirkanmaan maakuntakaavaan 2040. Väylävirasto aloitti 2019 hankkeen Valtatie 3 parantamiseksi. Hankkeessa yhtenä vaihtoehtona on rakentaa niin sanottu Puskiaisten moottoritie sekä uusi 2 kehätie Sääksjärveltä Tampere-Pirkkalan lentoasemalle, vaihtoehto 1. Muita vaihtoehtoja ovat olleet lisäkaistat nykyisellä tieosuudella sekä uusi kehätie, vaihtoehto 2, tai turvallisuuden ja sujuvuuden sekä meluntorjunnan parannukset nykyisen tien ongelmakohdissa, vaihtoehto 0+. Pirkanmaan ely-keskus valitsi syyskuussa 2022 jatkosuunnitteluun maakuntakaavan mukaisesti vaihtoehdon 1, eli uuden moottoritielinjauksen halki Lempäälän ja Pirkkalan välisen laajan metsäalueen Lempimetsän. Liikenteen arvioidaan kasvavan tulevaisuudessa nykyisellä tieosuudella liian suureksi, jolloin ruuhkat lisääntyisivät. Näin voikin käydä, jos toimia kestävämmän liikkumisen edistämiseksi ei tehdä. Tällaisia toimia olisivat esimerkiksi panostukset joukkoliikenteeseen, kuten uusiin lähijunaseisakkeisiin Tampereen seudulla ja parempaan linja-autoliikenteen palvelutasoon. Nämä toimet vaikuttaisivat eritoten työmatka- ja viikonlopun vapaa-ajan liikenteeseen, joista ruuhkahuiput yleensä johtuvat. Lisäksi Väyläviraston selvityksen mukaan ajoneuvosuoritteiden määrä kasvaisi eniten uusien väylien myötä, kun taas kestäviin kulkutapoihin panostamalla määrä kasvaisi hillitymmin. Puskiaisten moottoritietä on kuvattu ilmastoteoksi, koska se säästäisi ajoajassa noin 4 minuuttia pienentäen samalla tieliikenteen päästöjä. Tässä ei kuitenkaan huomioida uusien väylien rakentamisesta aiheutuvia päästöjä, jotka on väylähankkeen YVA-selonteossa arvioitu niin suuriksi, ettei tuo muutaman minuutin ajansäästö niitä koskaan voi kompensoida. Pirkanmaan maakuntakaava on suurin ohjaava tekijä väyläsuunnitelmassa. Maakuntakaavan mukaisesti Lempäälän Sääksjärvestä tulisi uusien väylien ja niiden mahdollistaman massiivisen metsäkaavoituksen myötä uusi aluekeskus Tampereen Pasila. Pirkkalan puolelle kaavoitettaisiin myös lisää tilaa asumiselle ja liiketoiminnalle lähi- ja virkistysmetsien kustannuksella. Lempimetsä on tärkeä. Metsä ja luonnonrauha rentouttavat ja saavat ajatukset pois arjen kiireistä ja murheista. Metsäluonnolla on monia positiivisia terveysvaikutuksia. Lempimetsän laajaa polkuverkostoa ja useita taukopaikkoja käyttävät niin retkeilijät, lenkkeilijät, maastopyöräilijät, hiihtäjät kuin päiväkotiryhmät ja koululuokatkin. Metsän antimet, kuten marjat ja sienet, ovat myös terveellistä lähiruokaa. Metsänomistajille metsät ovat myös taloudellisesti tärkeitä. Kuntien asukkailleen suunnatuissa kyselyissä toistuu usein lähiluonnon merkitys. Luonnon läheisyys on monelle merkittävä syy muuttaa tälle seudulle. Taloustutkimuksen vuonna 2022 teettämässä kyselyssä jopa noin joka 6. pirkanmaalainen haluaisi asua alle 1 kilometrin etäisyydellä luonnontilaisesta metsästä. Luonto ja metsä eivät kuitenkaan ole vain ihmistä varten. Lempimetsällä on arvo kaikille siellä eläville eliöille. Alueella pesii myös uhanalaisia lajeja kuten hömötiainen. Luontokadon pysäyttäminen tarvitsee erityisesti tällaisia laajempia kohteita. Väylä- ja kaavoitussuunnitelmien toteutuessa metsäalue pirstoituisi, ekologiset yhteydet katkeaisivat ja jäljelle jäävät pienet alueet ja viherkäytävät eivät riittävästi turvaisi metsäluonnon säilymistä eikä ihmisten virkistäytymismahdollisuuksia. Säilytetään siis lempimetsä ja sanotaan ei sitä uhkaaville väylähankkeille.